lähetys. Aloitetaanpa tällä kertaa pukeutumisvinkeillä, nimittäin tämmöisillä parinkymmenen asteen pakkasilla tämmöinen kasvosuojus on ihan näppärä peli ja suojaa mukavasti poskia pakkasen puremalta. Ja kyllä tämmöistä kasvosuojusta voi ihan hyvin pitää tuolla takana olevassa eduskunnassakin. Ja jos jostain syystä tuntuu siltä, että tämä on jotenkin kiinalainen peli, niin voihan siihen vaikka laittaa tämmöisen Euroopan unionin lipun, niin ei tule niin kiinalainen olo. Ja jos nyt tämmöinen maski tuntuu kiinalaiselta, niin voi tietysti samaa hengenvetoon kysyä, että miksi siellä sitten voi pitää tummaa pukua, joka on brittien keksintö. En nyt sitä tarkoita, että siellä pitäisi ihan perinteisessä suomalaisessa sauna-asussa vetää. Kyllähän sitä voisi aina Väinämöisen puvussa pitää puheita. Ihan suomalaiseen malliin. Niin kaukaiselta kuin se ehkä vielä joidenkin mielestä tuntuu, niin aivan pian pääsemme tai joudumme pohtimaan sitä, että mitä tehdä koronan jälkeen. Nimittäin Israelissa on rokotettu jo pian 70% kansasta ja siellä koronatartuntojen määrät ovat tämän myötä lähteneet jo roimaan ja reippaaseen laskuun. Ja ennemmin tai myöhemmin tämäkin on edessä Suomessa ja jo nyt puhutaan siitä, että pitäisikö saada jonkinmoinen rokotustodistus. Toiset tätä kauhistelevat, mutta minä en, koska minullahan on ollut rokotustodistus jo viime vuosituhannelta lähtien ja ei tässä nyt niin mitään kummallista ole. Kyllä nämä japanilaiset aivokuumeet on joutunut esittelemään siellä täällä maailman rajoilla, koska muuten ei olisi ollut mitään asiaa siihen kulloiseenkin maahan, mihin nyt on sattunut silloin aikoinaan menemään. No, vaalikoneet pyörivät täällä Suomessa ja niissä kysytään kaiken maailman kummallisia asioita, kuten mitä mieltä olette homoliitoista, ikään kuin kunnanvaltuustot niistä päättäisivät. Ja eikös niistä joku muukin jo päättänyt jotain, mutta jos sinne nyt välttämättä haluaisi sinne vaalikoneeseen jonkun ajankohtaisen asian, niin voisihan siellä nyt kysyä vaikka sitä, että pitäisikö kunnanvaltuuston hankkia rekallinen Sputnik V-rokotetta Venäjältä, kun pitäisi saada vähän vauhtia tähän rokotusmasinaan. Meillä täällä jotkut tahtovat edelleen siirtää näitä kuntavaaleja, mutta Kataloniassa ei paljon päätä palella. Nimittäin Kataloniassa mentiin juuri tässä ilmaantuvuusluvussa alle 500. Ja siitä huolimatta siellä aiotaan pitää sunnuntaina aluevaalit. Voi tietysti olla, että on hiukan tärkeämpiäkin asioita kuin näissä Suomen kuntavaaleissa. En tiedä, kun edelliset Katalonian päättäjät taitavat ainakin osittain olla Madridin vankilassa. Täällä Suomessa hauskimman vaalimainoksen kilpailua johtaa tällä hetkellä ylivoimaisesti Vantaan keskusta, joka kysyy, että tiesitkö kaupunkilainen, että äitisi äänestää keskustaa. Harmi vaan, että se kuvapankista valikoitunut se kotimainen äiti olikin se brasilialainen. No, kerrankos sitä näin pääsee käymään. Tampereella on puolestaan onnellinen tilanne sikäli, että ratikka on jo kohtapuoliin valmis, eikä siitä tarvitse enää kuntavaaleissa päättää, nimittäin ei sitä varmaan tulisi yhtään mitään. Koeajoilla Tampereen ratikalle on sattunut 3 kolhua. Näistä ensimmäisessä taksi ajoi päin punaista, toisessa jakeluauto oli kiskoilla ja kolmannessa kuorma-auto tempaisi ratikan ajolangat alas ja tässä viimeisessä tapauksessa ratikka ei ollut edes mailla halmeilla, mutta totta kai se jollain kummallisella tamperelaisella logiikalla oli ratikan vika. Nääs. No, Tampereen demarit näyttävät vetäneen herneen nenään siitä, että kokoomuksella on Tampereen pormestarivaalissa peräti 2 ehdokasta, Anna-Kaisa Ikonen ja Kalervo Kummola. Ja kun poliittinen muisti on tunnetusti laatuansa maailman lyhin, niin jostain kumman syystä Tampereen demareilta on päässyt unohtumaan, että
tasan 4 vuotta sitten Tampereen demarit päättivät omasta pormestariehdokkaastaan 3 päivää kuntavaalien jälkeen, jolloin muuan Sanna Marin ilmoitti, että hän ei ole käytettävissä. Ja demarien pormestariehdokkaaksi valittiin tunnetuin seurauksin muuan Lauri Lyly. Semmonen muisti. Mutta pysykää turvassa niin ratikat kuin ihmiset.